Practical ammunta on oikein mielenkiintoinen toiminnallisen ampumaurheilun laji. Practical ammunnassa ammutaan sekä pistoolilla, kiväärillä että haulikolla. Se on Suomen ampumaurheiluliiton laji, joka on yksi voimakkaimmin kasvavia ampumaurheilun lajeja tänä päivänä. Isoin ero on ehkä se, että suurimmassa osassa ampumaurheilulajeja taulujen muoto, määrä on vakioitu. Savikiekko lentää tiettyä rataa, tietynlainen taulu on tietyllä etäisyydellä, mutta practical ammunnassa tällaista ei ole, vaan tauluja voi olla hyvinkin erilainen määrä yhden suorituksen aikana ammuttavissa, tai ne voi olla hyvinkin erilaisella etäisyydellä. Practical ammunta syntyi Yhdysvalloissa 1970-luvulla ja se on siitä lähtien ollut yksi erittäin voimakkaimmin laajenevista ampumaurheilun muodoista koko maailmassa. Suomen practical ammunta tuli melko nopeasti sen syntynsä jälkeen. Nykyään lajia harrastaan ihan joka puolella Suomessa. Ja alkuaikoina practical ammunta oli pelkästään pistooliammuntaa. Nyt siinä on mukana myöskin haulikko ja kivääri, jolloin se sopii hyvin erilaisille ihmisille ja erilaisiin tilanteisiin, erilaisille ampumaradoille. Haulikkopuolella meillä on erittäin hyvä ampuja Kim Leppänen. Pistoolista haluaisin mainita Simo Partasen, nuorempi kaveri, erittäin innokas, erittäin motivoitunut. Kivääripuolella esimerkiksi Teemu Rintala. Ja yhdistävä tekijä näille kaikille on korkea tavoitteellisuus. Heillä on todella kova drive, todella kova tällainen halu kehittää itseään tässä lajissa. Ja aika paljon tietynlaisia psyykkisiä ominaisuuksia tietynlaisia tarvitaan tähän, että korkea stressinsietokyky, tietynlainen liika impulsiivisuus ei ole kovin hyvä ominaisuus ja näitä voidaan myöskin kehittää ja ne kehittyy myöskin itsestään practical ammunnassa. Suorituspaikkojen lisääminen tekemällä tämä aloituskynnys pienemmäksi ja ihan käytännössä se, että suorituspaikalle matkaa olisi vähemmän kuin 10 kilometrejä. Sillä tavalla olisi mielestäni kaikkein helpoin lähteä practical ammunnan suosita kasvattamaan. Tässä meillä on tyypillinen practical ammunnassa käytettävä pistooli, Open Divisionan 9 mm STI. Ase on valmistettu Yhdysvalloissa ja sitä on hiukan paranneltu Suomessa. Muun muassa leikattu luistista painoa pois, lisätty aseen käsittelyä helpottavia lisävarusteita kuten viritysvipu ja peukalotuki. Tämä ase ampuu niin sanottu 9 mm major-patruunaa, mikä on hiukan tehokkaampi kuin tyypillinen tehdaspatruuna 9 mm. Ase on piipun nousua vähentävä kompensaattori sekä myöskin Yhdysvalloissa valmistettu Seymourin tähtäin, niin sanottu punapistetähtäin. Tämä ase on practical ammunnan niin sanottu Formula 1-luokkaan, jossa kaikki on sallittua, kunhan lippaan pituus ei ylitä 170 mm. Seuraavana meillä on Italiassa valmistettu Berettan standard-luokan haulikko. Perinteistä metsästyshaulikosta tämän ehkä selvimmin erottaa pitkä makasiiniputki. Eli tähän aseeseen mahtuu yhteensä 10 patruunaa, 9 lippaaseen 1 patruunapesään. Lisäksi lajille hyvin tunnuksenomaisia varusteita on käsittelyä helpottavat suuri viritysvipu, suuri lukonvapautin ja pitkä avarrettu patruunoiden syöttöaukko sekä suuri varmisti. Tässä on Suomessa valmistettu Uronen Precision kivääri practical ammunnan Open-luokkaan. Pistoolin tapaan tässä on myöskin piipun nousua ja rekyyliä vaimentava kompensaattori kautta suujarru. Tämä on niin sanottu AR-15 rakenteeseen pohjautuva ase, jonka kaliberi on 223. Ja 223 on käytännössä ylivoimaisesti yleisin kaliberi, jota
tässä lajissa ja luokassa käytetään. Piipun pituus on 18 tuumaa eli 45 senttiä. Ase painaa sellaisen 4,5 kiloa lataamattoman. Mikä on parasta juuri tässä lajissa? No, se on kyllä ihan parasta oikeasti, kun pääsee kilpailemaan ja siellä menestyy. Se, että sä oot johonkin panostanut monta vuotta ja sä onnistut siellä, niin sellaista tunnetta saa vaan kilpailemisesta ja sitä Practical antaa mulle. Jos joku nuori lapsi olisi kiinnostunut Practical-ammunnasta, niin mitä vinkkejä antaisit hänelle? No kannattaa ottaa yhteyttä seuroihin. Sieltä saa tietoa ja sitä kautta pystyy päästä harrastamaan. Ja totta kai kannattaa kertoa myös vanhemmille ennen tätä, kun lähtee tuonne radalle, niin he voi auttaa tässä harrastuksen löytämisessä ja mistä löytyy seuroja ja miten pääsee radalle harrastamaan. Se on oikeasti kiinnostavaa. Onko uusille harrastajille jotain ikä- tai pituusrajoituksia? No totta kai sellaiset fysiologiset rajoitukset, että sun pitää pystyä jaksaa pitää asetta kädessä, ettei se vahingoita sun terveyttä tai kasvua millään tavalla. Kuitenkin näissä on jonkun verran voimaa, mutta itse aloitin 12-vuotiaana ja olen nähnyt 10-vuotiaitakin, että kyllä se sopii nuorillekin.